Ja nehän olivat inkkari, länkkäri ja mustalainen. Ja nyt voitaisiin ottaa tähän tunnin loppuun pieni biologinen visailu. Pekka, älä syy liituja. Missä asuvat eskimot? Erkki, Erkki. Missä asuu eskimo? Erkki, Erkki. Missä asuu eskimo? No herran jumala, Erkki. Eskimo. Missä asuu eskimo? Erkki. Missä asuu eskimo? No herran jumala, Erkki. Missä? No vittu, ei ainakaan meillä. Mitä sieltä suusta tuli? No vittu, ei ainakaan meillä. Tunti on päättynyt. Toi Erkki, minkä teki? Onko madetoja? Minä olen. Päivä. Minä olen teidän Erkin opettaja Melarttiin. Tänään tapahtui seuraavaa. Kysyin teidän Erkiltä maantiedon tunnilla, että missä asuu eskimo Erkki? Missä asuu eskimo Erkki? Ja Erkki vastasi siihen, että vittu, ei meillä ainakaan, että mitä me tälle asialle voidaan tehdä. Minä opettajana ja te kasvattajana. Ai niin se sana. Kyllä, ja kaksi kertaa. Meidän Erkki on kyllä kasvatettu niin, että se ei koskaan valehtele, että puhuu aina totta. Mm. Kyllähän tässä kaiken näköisiä vieraita käy ja viikonloppuisinkin, mutta että eskimoita. Ei, jos se on niin sanonut, niin ei täällä mitään eskimoita asu. Päivä. Minä nostan mitään. Ja minä en myy mitään. Minä olen tuon naapurin Erkin opettaja Melarttiin. Mm. Ja tänään tapahtui seuraavaa. Mm. Minä kysyin Erkiltä maantiedon tunnilla, että missä asuu eskimo Erkki? Missä? Missä asuu eskimo Erkki? Mm. Ja Erkki vastasi siihen, että vittu, ei meillä ainakaan. Ja minä kerroin tämän Erkin isälle ja Erkin isä vastasi siihen, että ei meillä ole eskimoita eikä tule. Mm. Että mitä ihmeen porukkaa se on oikein? Se on kummaa porukkaa. Se on. Se on rappaa kaiken maailman väkeä. Olette seurannut. Tie vaikka olisi eskimoilta koko sakki.